Abilitan projektipäällikkö tiimeineen on käytössänne koko Päikyn käyttöönoton ajan. Perusteellinen suunnittelu takaa siirtymän uuteen järjestelmään hallitusti, aikataulussa, laajuus ja tarpeet huomioiden. Tiedonsiirto vanhasta järjestelmästä nopeuttaa käyttöönottoa, kun tietoja ei tarvitse syöttää käsin. Henkilöstön koulutus ja sitoutuminen ratkaisevat. Teemme yhdessä koulutussuunnitelman. Kun henkilökunta on mukana alusta asti, lopputulos on parempi. Valmiina aloittamaan. Käyttöönotossa olemme tukenanne. Kysy, älä jää miettimään. Integroinnit liittävät Päikyn muihin järjestelmiin ja vähentävät manuaalista työtä. Hakemukset, asiakaslaskutus ja Varda-siirrot hoituvat sähköisesti ja tietoturvallisesti oikein. Kokonaisuudesta riippuen Päikyn käyttöönotto vie muutamasta viikosta muutamaan kuukauteen. Päikky, Suomen parasta varhaiskasvatusta kunnassasi. abilita.fi